That's a nice story. I don't see how it connects. What do I gotta draw you a map? Al Bashir was never there. That's why you went in. We knew he was in Tehran somewhere. He'd gone into hiding. I see. And until this point, you didn't believe Al Bashir was affiliated with Solomon? There was no link? Just what I saw in Iraqi Kurdistan when I saw Solomon. I've got a question. Al Bashir was our JFK. We should have left him where he was. You remember saying that? No. Who did? I don't know. Sure you don't. I bet you don't know who shot your CO either. Fuck you. Let's not forget the nature of a little interaction here. This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story is. We're not here to manhandle him. Let him go. Now, as far as our treatment of him goes, our directives are very clear. I just want to get to the bottom of this, and I want to do it cleanly. Fine. Tell us how you found the nuke in Tehran. Big city. It is. No gun trucks yet. Well, the wheels of fate turn slowly, my brother. Misfit, this is Haymaker. Central. Misfit, BDA of airstrike target turned up inconclusive. However, as about 300 hours, forward elements of Colonel Garrison's regiment took to Via Bridge. This puts Misfit and Haymaker in position to capture enemy structures housing strategic intelligence break. Your first objective is Kotir apartment complex beyond the canal. We will commence the assault in one mic. Get ready to step off, Al. Copy that. There's Haymaker. We're going. All call signs, Misfit. We on mission launch. Repeat, we on mission launch. Sir, roger. Back there. Order up. Go! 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 Niin. Tämä on Battlefield 3, osa 3. Ja meitä räiskitään jollain. Auts. Joku kaatu. Älä jää siihen, niin. Mauttia nyt. Miss? Se tuli jo lähelle. Miksi ei voi ilmavoimat vaan iskeä ja sitten mentäis kaivelemaan raunioita? Pistetään se siihen. Tosta. Sinne meni. Noniin. Nyt näkee ampua mussia. Noin. Mäs. Vähän. Noin. Kaveri auttaa hädässä. No. Näin paitsi. Oho. Mentiin. Noin. Missä? Tuolla. Noin. Sitten mennään eteenpäin. Mikä niillä on? Joku raskas. Noin.
Ouch. Here. Buggy. Enemy M to the other side. Take a cover now. I'm gonna take it. Ouch! Hei, toi ei ollu hauskaa. Noniin, vauhtia. Oho. You can carry two primary weapons. Ihan tosi. No, en huomannutkaan. Tuohan tulee aina tommonen bugi, että tää väittää, että mä en hei tappanut tosta kaikkia, mutta näköjään siihen. Ei se sitä onneksi eteenpäin. Ouch! Onneksi on itse syttynyt palamaan. Mennääs. Miksi mä voinut tulla tosta ikkunasta? Noni. Mennä sinne. Mä tuun peräs. Ovi. Ovi. Noin. Mikä siinä oli? Jääkaappi. Eiku hella! Mennäs laittaa keittää kahvit, pojat. Mennään. Tuuttaks ne? Reach. Noin. Clear. Kiva tää haulikko. Lasertähtäimen kanssa ei tarvi paljon tähtäillä. Captain Brady! Outstanding job securing the apartment. Melkein ammuisi. One tree will detach from Mister for this mission. You're with us. Mä siis menen teidän kanssa, mut silti mä menen niinku tähän eri rekkaan. Tai no, kummu eri. Tai mikä lie? Auto kummu. Ihan vaan tämmönen off-topickinä, että missäköhän on lähin mäkkä. Sir! I'm wondering about this route. Vai onko täällä niitä? Onko se amerikkalaista myrkkyä, jota ei saa myydä? No niin, sinne niin. Tunnel. Vähän on romahtanut. Molemmilta puolelta. Mikäköhän siitä on tullut läpi seinästä? Affirmative. Obstacles on the road. I know what it looks like. Bypassing an ambush is exactly what the ambushers expect us to do. We're not gonna surprise the enemy by waiting. We need to seize the initiative. I think I just agreed to be ambushed. Why don't we just shoot ourselves and save them the trouble? Seriously, we're gonna get jacked. Frankly, gentlemen, I'm not hearing the aggression I'd like.
Keep scanning. Nothing yet. Shit. Where's he going? Copy, 1-3. No need to turn back. We're gonna push this vehicle out of the way. Out. You heard him. Pull over. Ja tää ei sit oo niinku väijytys. Varmana väijytys. Ihan varmana. RPG, kattokaa nyt. No niin. Vähän sanoo. Over here. Motherfucker. No niin. Lähetti. Ei jäädä tulee makaamaan taaskaan. Mihin ne meinas mennä sillä jeepillä, vaikka ne olis työntänyt sen auton pois siitä tieltä? Mennäis täältä. Arabialaista sillanrakennustaitoa tässä näin. Kaikki ruuvit kiinni. Vai niittääkö nuo on? Ihan sama. Mutta kumminkin. Kunnossa näyttää olevan. Perässä mennään. Sitten mennään tosta ohi. No niin. No, päästä mut ohi. Mä haluun kuolla. No, avaa sovi. Toi oli outoa. Noin. Mistä ne muut meni? Siinä. Se oli outoa, taas yksi bugi. Mä en muistanut, että se oli näin paljon bugeja. No ihan sama. Mistä ne kaksi muuta meni? Noin. Miksi siellä vielä joku? On siellä aika monikin. Vähän kansi pettänyt. Ouch, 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 hei. Noin. Viheltää. Noin. Clear. Eliminate MG nest. Miss. Noin. Taas meitä ammutaan. Matkaa ne taskulampuun. Teitä on helpompi ampua. Auts. Auto vai? Noin. Kai mä sain sen. Mä tiiin. Siin menee joku. Pysytäis täällä piilossa, kun noin nyt. Kun se ottaa tuulta. Sulee tulta. Noin. Noin. Miss? Siin jo. Siellä. Siinä meni. Vielä joku. Auts. Nyt tulee. Nyt tulee kutiin aamaa. Siinä. Vielä joku. Neljä juippia putsas. Tämmösen matkan. Porukkaa ja
tank! It's a fucking tank! Get the fuck out of here! Missä? Missä on tankki? Mäkin haluun. Missä? Mikä se on? Minkä merkkinä? Ääki. Venäläinen. Yllätys, yllätys, oli venäläinen. Sound off! I'm good! Taas kun me ollaan jossain rakennuksen rauniossa. Flair! You good? No en ole. Mä ammuttiin just tankilla. Motherfucker, that was a T-90 and I'm still breathing. I'm better than good. I'm fucking awesome. Blackburn! Blackburn, you okay? Viimeinkin huomasitin, mutta joo, olen. Gotta be a way out of here. No. Let's go! Siellä se reitti on ulos, jos tuo meidän takana ei oo. Menkäs nyt. Request immediate air. T-90 tank 200 meters from. How copy? That thing's gonna cut my heart, man. There's fast air and cobras on station. Kopria. Ova sovi. Avaat se. Sä avasit se. Noniin. I think that's the back. Guess so. Fucking T-90's back. We gotta do some. Fuck! Shit! Where's he going? Ouch. Ha! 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 All units, we got enemy infantry in armor closing on our position. Need assist, over. Kyllä. More armor inbound. T-90 in front of the bank. Take it out. Onko se oma? Oops. Infantry heading our way. Okay, here they come. Left side, left side. Missä? Missä? Pitäis mun ottaa tää? Härrä. Ah! Fly! Mitä? Kutiko mä ammun? Mikä mä huti ammun? Nyt osu. Tank destroy! Tank destroy! Juu, mä huomasin. Siellä tulee toinen. Osu nyt. Miss? Äk! Osuma. Vähän turhaa ampuu näin läheltä. Ouch! Kannattaako ampua näin läheltä javelinilla, eiks? Eiks joku... Ois paljon realistisempi joku... lähitorjunta taas. Noin. See if you can find a way in through the back. Oh. Sun peräs. Suojat kasmeet. Koko kaupunki on niinku... ympärillä ja me rynnättiin tänne jotain näyttää vähän pankin pääkonttorilta tai jonkun öljyyhtiön pääkonttorilta, johon me rynnitään. Ouch. Come on, up there! Move, move, move! Juu. Koko ajan. Ouch. Siinä meni yksi. Noni. Mä oon täynnä reikiä ja muuta hauskaa, mutta silti jatka. Ha. Pitäisikö tää... Oho, mistä mä tän sain?
Noniin. Hämistyy Lilpaita. Ei. Mennään seinälle. Siitä meni yli. Oltais me sitä etupuoleltakin päästä. Tuos nyt. Boost me up! Joo. Noin. Sinne meni. Eikö käsivoimat riitä? Riittää, kattokaa nyt. Meri... Mikä ihme? Merijalkaväki... Vähän mies vai... En mä tiedä missä nää on. Kiipee. Mä oisin tässä tikkaiden alla, niin kuolisi tuohon mä. Ei vaikuta kovin turvallisilta tikkailta. Aika tämmöset... Heikon tuntuiset. Niinku ei tää... Tasannekaan. Hei, come on, jotain rajaa. Hei, jotain rajaa. Miks me... Voitais... Okei. Okay. Op. Ups. Käsivoimilla. Tietenkin mennään heti ensimmäisenä vessaan. Ei, ei. Ouch. Sinne meni. Kumpi ampu kumma? Ei ollut hauskaa. Kaksi kertaa jo kuollut tällä kertaa. Vauhtia nyt. Mä haluun päästä siihen kohtaan, missä... Juu. Noin. Taas hypitää ylös. Noin. Pistä sinne alas. Kiipeek. Olisikohan tästä kohta semmonen kohta, missä olis hyvä lopettaa. Hyppy. Miten sä mahut siitä ton singonkaan? I'm in! Taas ollaan tässä. Tällä kertaa se ei yllätä mua. Noin. Sinne meni. Noin. Clear. Wait. Avas. Knife, you go. Noin. Ouch. Mitä tonne, niin ne ei voi ampua mua sivustosta, vaan edestä päin. Toivottavasti tossa ei oo ketään. Ei oo. Ups. Siellä oli tullas. Voi vitsi. Ouch. Mitä? Mitä?
Missä? Toivottavasti me saadaan jatkaa tästä. Juu. One more. Nice. You go. Noin. Kiskos se. Suojasta suojaan. Noin. Vieläkö on joku? Totta kai. Mitä enemmän se hauskempaa. Noin. Siellä on oma. Lennä tänne pääs. No sama. Mitä tarvitse kysyä. Ops. Ouch. No voi vitsi. Mä oon taas niin liekeis. Noin niin, täältä taas. Just tänne sieltä. Sillä vaikka sillä singolla, mitä sä kannat siinä selässä. Jos ne vaikka pötkis pakoon. Täällä on porukka. Vähän on palasina paikalla. Siinä meni se. Kyllä.
Ampukas sinne vähän aikaa. Ai siellä on oma. Noin. Good timing. Let's keep moving. Mihin me mennään nyt? Metropolitan Bank. Okei, se oli pankki. Mitäs nyt? Sä kävelet tärkeän näköisen. Gentlemen, we're looking for any sign of Al Bashir. Find it, bag it. You guys, through the basement, we'll sweep the rest of the building. Roger. Blackman, come on! Miks me mennään maan alle? Ettei me... meidän ruumiita tarvi erikseen haudata. Ja miten me mennään just sinne oikeaan paikkaan? Rahaa. Lisää rahaa. Paljon rahaa. Oho. Sellainen. Mutta sellainen siinä on. Joo, tähän tulee nyt sitten... tähän tulee sitten... Niin, mä lopetan nyt. Tähän tulee raja. Jahka noin lopettaa puhumis. Moikka!